Tervehdys arvoisat katsojat. Mä otan tässä makutestiin nyt tän Rainbow proteiinijuoman Prismasta. Ja tää maksoi 1,05 eli tää oli kyllä aika edullinen. Ja mä otin tän mansikan, kun siinä on helppo verrata makua, kun se on ehkä näistä kaikkeista juotavia joka lajista. Maistetaan. Tässäkin on vähän nyt se, että vähän turhan makea tää on. Muuten kyllä ihan jees. Joo, hinta on kyllä aika edullinen, 1,05. Että tää taitaa olla halvin, mitä näihin on törmännyt. Prisman kamaa, eli vähän makea meikäläisen makuun kyllä tää on. Että mut huomattavasti parempi kuin ne viimeksi aikaisemmin testatut. Eli mä annan tälle 4/5. Et jos tää ei olisi näin makea, niin tää saisi täydet, mutta toi makeus vie siitä yhden pojon, eli 4/5 tälle. Ja tosiaan 1,05 maksaa Prismassa.